kanna nyttee. No niin, tule. Ai. Musta, se on nuori tee. No niin. Oho, hyvä poika. Tuoppa mulle, tuo mulle. Oho, hyvä. Tämmöisessä tuossa oli toinen. Älä syö sitä. No niin. No niin, tulee. Adolf. Tehdäänkö vaihtokauppa? Tehdään vaihtokauppa, sä olet pään syönyt jo siltä. Saatana. Saisit hävetä, poika perkele. Et vaihtanutko jäniksen käpäällä? No se on syöty aika hyvin. Täkkä on pilalla. Tässä seisoo vittu näin jäniksen tässä näin. Ei kerinen vettää poskassa, lonkkalaukkaus. Hyvä. Mihin sitä sattuu? Hyvä. Ei ennä. Älä. Keuhkosta ainakin veri. No hyvä. Suolistetta. Noniin. Patologinen ruumiin avaus suoritetta. 2452 grammaa. No 2 grammaa heitti tuo taaraus. Adolfin sisko nyt on tullut etsintä hommissa. Joo, Adolf löysi tuosta mettästä ne ammutun sepeen kyyhkyn. Sillä muutama ammuttu, jotta se tiesi, että mitä etti. Tultiin tuulen alapuolelta, niin ei kantanut mitään. Minä annoin kantaa sen sitten rauhassa niin pitkälle kyllä sitä sitten. Sitten heitin nappula, olisiko 5 minuuttia kantanut sitä suussa. Niin se sitten antoi. Taitiin puutti ja minä otin sen sitten. Sitten kun se lähti nappula, että ja annoin. Adolfin sisko. Siskolle sen reenilinnuksen, kun Adolfin on jo reenannut niille, että se kyllä tunnistaa se pelkyhkyhajo niin tässä pellollakin. Ihmet, että mitä se alkoi tässä yhdessä kohtaa, niin niin kun haistelee maata, niin se pelkyhkyn sulkihan sieltä löytyy. Onko Adolfin kanssa vaihtokauppa? Minä lähestyn tuota lintua, se tietää tasan tarkkaan. Yrittääkö omia se? Hyvä poika. Eikö kelpaa vaihtokauppa, eikö? Eikö kelpaa? Joo, hyvä. Ei meille tullut vaihtokauppaa, mutta minä otin väkisten tämä poika lintunäkkölle. No niin, pistetään pussiin ja lähdetään kotiin. Mietitään tuohon tuosta kanssa. Thank you.
Hyvä poika. Täällähän oli tämä... Näin, nyt kun se alkaa omihmaa. Noniin, annapa mulle. Tehdään vaihtokauppa. Kuuliksi? Joo, hyvä. Noniin, irti. Mitenhän tässä kikuu? Ei mitenkään. Mulla on tässä namupalaa sitten, ettei se ilmaiseksi tarvitse niitä etsiä. Piti alistaa. Tämä on minu. Hyvä. Ei sinun tarvitse ilmaiseksi näitä tehdä. Istu. Joo. No.